Ehkä mä voin kertoa vikana, koska mulla on hyviä. No selvä, selvä. Joo. No mä voin kertoa näitä, mitä mulla täällä on. On tota noin niin, no täällä oli siis tällainen, että jos marmori on jotenkin liikaa, niin mikä on sitten todennäköisesti sopiva vaihtoehto? No. Marlessi. Ei ole marmori. Ei ole marmori. Vaan marlessi. Marlessi. Okei. Sopii ihan hyvin. Sitten täällä oli... Oi. Miksi sanotaan sellaisia juhlia, missä pippeli tai sormi menee pyllyyn? Pyllyyn. Mikä? Se on karnevanaali. Okei. Okay. No tää oli ihan hyvä. Joo. Oli tää parempi kuin Marlessi. Niin oli, niin oli. Ja sit tämmönen, että minkä takia Forssassa niin lampailla on korkokengät. No. No pitäis tytöillä jotain kivaa olla päällä viikonloppuun. Ai. Mitä se niilläkin on? Tuohon se on parempi, että... No, oli monelta kaikkea, että erottaa puolison lampaista ja ties mitä kaikkea. Tuohon korkokengät. Miksi lampailla on korkokengät eikä lenkkarit? No kun ei baariin pääse lenkkarit jalassa. Onne Forssassa, hei, onne. Onne tyyliä. No niin, joskus. Okei. Aika huono. Millä vatsakipu ei helpota sitten? No. Kat kerosiinilla. Ai, ei, se vaan tulee pahemmaksi. Mä en jotenkin mitenkään, mä en ole ymmärtänyt ollenkaan niin siis, katkerosanaa silleen, että siitä ei sanoo mitään muuta kuin jotain erojuttuja. Mutta niin. Kerosiini oli heti eka esimerkki, että mä oon vaan tyhmä ihminen. No. Mitä Euroviisuissa aikanaan Suomea edusti tällainen mimmiduo? Joo. Niin, niin nehän veti siellä ennen sitä esitystä, ettei vatsa kipuille, niin katkero. Tämä on niin poikkeuksellisen pitkä alustus vitsiä, minkä kaikki tajuaa tässä. No kun mä en ollut kerennyt kirjoittaa siihen, mä kirjoitin vaan euroviisut, niin sitten mun piti vähän tästä lennosta. Oliko ne siinä? Finish the job! On tässä sitten vielä. Noniin. Eli se olisi ollut varmaan siis... Katkat kero. Joo, no. Niin se oli. Niin. Joku vaihtaa, kun sä jätit vaan kertomatta sen. Kyllä mä kerroin, mutta nauroitte. Joo. Oli niin hyvä, että nauroitte. Anteeksi. Anteeksi, Osku. No miten sitten oli sellaiset karnevaalit, mistä ei kukaan tiennyt mitään, niin mitkä ne sitten oli? Onko sekin karnevanaali? Ei, kun karnevahöödvaali. Hei. Se oli ihan hyvä. No tässä tapauksessa niin kaikki otetaan vastaan, mitä tulee. Sitten viimeinen, että mitä marmorinveistäjä oli tatuoinut alaselkään? No. Memento marmori. Tiettekö te? Memento mori. Kyllä. Onko se alaselässä yleensä? No ei, sillä on väliä. Se oli ihan hyvä. Joo. Se oli ihan hyvä. Jossain joo. Tämä on liian sivistynyt vitsi tähän. Okei, joo. No niin, Ville, anna nyt siihen, sä kehuit niin paljon itseäsi. Mun mielestä nämä on hyviä. No niin, anna täällä tulla. Täällä on, ei kaikki. Pari älä tämmöstä. Jo rupee pakittelemaan nyt. Kaikki on hyviä. Kaikki on hyviä. Mikä on eläinmaailman rauhallisi eläin? No. Joo, Chen. Mä ajattelin, että mä en edes kerro tätä vitsiä, kun se on, niinku, se on tossa Miten pyydät espanjaksi vielä yhden lampaa? No. Una mas la mas. Nyt tulee hyvät sitten. Nämä oli tämmöisiä vaan. Miksi sitä kutsutaan, jos tekee kiveestä kikkelin? No. Penis marmorigami. Minkä vaalien jälkeen voi tulla tulikakka? No. Chilikon karnevaali. Hei! Ja viimeinen. Kuka keihäsmies heitti keihästä ja kesällä korkin maahan?
No. Kaktero pitkämäki. Semmoisen siitä keksi. No niin. Kaktero pitkämäki. Ai, joo, joo, jatkoon. No niin, hei. No niin, hyviä. Yes. Ne oli. Yes. Ne oli semmosia. Ne oli tosi hyviä. Yle Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.